päivää. Mennään pelaamaan. Elikkä uusi vaihe. Tietenkin saadaan niinku hyvä sauma siihen niinku, että MM Gamingin kanavalle tämä sitten tulee. Mitä tykkäätte mun uudesta skinistä, minkä tein muuten tänään tämmönen. Tää on mun mielestä ihan hieno. En tiedä mitä te ajattelette, mutta saa nähdä. Aloitetaan rakentaminen. FPS tähän sairaan alhaasti, en tiedä syytä. No tuolla on kyllä. Tehdään siis vaan joku pieni mökki tähän. Sit mä kerron vähän asioita. FPS tähän perseen alhaasti, että ei voi mitään. Koittakaa kestää ja kattoo video. En mä aina voi mitään hyötyä. Äänet on perseestä ja muu asia on perseestä, mutta elämä on. Sano suutari kuin persemmekin. Suutarihan totesi siinä tilanteessa, että elämä on. Tai itse asiassa perse on, jos me tarkkoja ollaan. Jos me tarkkoja ollaan, niin sitä tästä elämä. Tuohon tulee tommonen. Toisella puolella samanlainen. No, etaarten kanssa. Joo. Palovammoja tai muita tämmösiä. Karhut ja sun muu karvakuoret pysyy poissa talon lähettyviltä, niin täytyy olla katto, että muuten karvakuoret hyppää sieltä yli. Elikkä tarkoitan tässä tapauksessa karhuja ja sun muita tämmösiä metsän eläimiä. Joo. Eli tällaista mökkiä suosittelen selviytymistilassa. Saa tietenkin olla materiaali mikä vaan. Mutta joo, lasia valmistaa ihan helposti sulattamalla hiekasta. Se on oikeastaan aika helppoa. Että suosittelen tän kokosta, koska niin se tarvii varmaan isompaa. Tai jos tarvit, niin enemmän tarvikkeitahan se on sinne hankkimaan, kun se on taas selviytyminen. Niin se on sitten asia erikseen. Mutta joo. Rakennetaan tämä hieno. Tai no tämä talo, mikä tää nyt on, joku tää on. No pöytään katsomaan hienosti ja sieltä nää perustarvikkeet ja plus mökeistä löytyy tietenkin sängyt. Elikkä tehdään tämmöinen pöytäsysteemi tähän. No okei, arkku tohon ja sängyt tähän. Ei tässä on tosta tällainen hyvä mökki-idea, tämmönen pieni. Ei mikään kovin iso, ei mikään kovin pieni, mut kuitenkin. Pieni tai aina, jos ei iso. Otetaan tommonen vaalea olisi, jos sopii tähän. Tosi hyvin. Sorry. Nonni. Sitten tää tohon lämpiä. Elikkä näin. Tässä on hieno. Joo. Eli siinä on mökki. Kiitos kun katsoit. Me nähdään tulevissa videoissa. Se on morjens.